No niin, se on Torsti 56 täällä. Me en tällä hetkellä tiedä yhtä, vittu mulla ei akkuukat tässä saatana, me en tiedä mikä tässä on, että me ei pysty lataamaan näitä. Koettaa nopeasti, me en tiedä yhtä, että paljon tai kuinka valtaa mun ääni on, mutta hei, me keksin sellaisen jutun, että me otan Faster Song tällä kertaa jokaiseen. Ja me en tiedä yhtä, että mitä me on pelannut, mitä en. Lähetään kokeile täällä normi jutulla ekana. Nyt tulee aika nopeasti nää palikat täältä. Tää on oikeesti kunnon kuntoilu. Ai saatana! Ei kustu yhtään ainakaan ensimmäisessä. Me otan vielä tästä Vol 1 jonkun toisen biisin. Otetaan täältä alhaalta. Otetaan tää. Tää tästä nopeesti. I'm a living legend. You ain't heard yet, you not get the message. From the moment that I'm stepping in and get a couple weapons, yeah, I turn to a beast when I'm ready. Everyone now watching the legend, saucing back and let it show again. The pros ain't know it's every go and get me loaded. They didn't know it, baby. Onneksi tästä enää ei tule niin nopeasti kun äskeistä biisi. Vittu. Oh. Tuo oli lähellä, että ne olis kutsut tota. Päästiin sekin sentään. Vittu, tästä tulee kyllä kuuma saatana. Mulla tos tepsii, mutta ei paljon oo aikaa juosta. Mennään suoraan Vol 2, otetaan tää. Tota me en vedä. Täällä ei oo biisi. Vedetään tää nyt alkuun tästä. Vittu! Perkele!
Ah, vittu täs tulee! Ei vittu! Oi saatana, tuoli aika! Vittu, huhu! Ei helvetti! Vittu, otetaan tää vaikka! Oho! Jumalauta! Huhhuh! Tää ei oo onneksi niin vaikee biisi kuin nää muut. Huomaa siitä, kun pystyy puhumaan. En tiedä mihin mun pitäis kattoo, et näkyy nää. Ne tiedät välillä se on. Välillä se on vaikee kattoo. Mun pitäis kattoo johonkin ihan ihme suuntaan. Näkyy teillekin tää. Onneksi me osuin siihen. Se taisi olla siinä. Sitten siirrytään viimeiseen listaan. Ihan vitun kuuma tällä hetkellä. Extras. Mie ensi kerralla varmaan ostan ton Monster Cat playlistin. Mie en oo tätä vissiin vetään. Kertaakaan. Oho, nää tulee aika nopeesti. Nyt voi olla, me kuseen muutama kerta. Ha ha ha!
Ai saatana. No loppuupä parani, alku meni vähän vituiks, mut sit vedetään viimeksi tää 3 minuutin biisi. Tää on varmaan 2 minuuttia nyt, tai 2,5. Nyt voi olla, menee vähän kuseen nää jotkut. Pitää vaan ottaa rauhallista. Ei lähtee hätäile. Tuo kohta mut pelottaa eniten. Oho, nyt tuli yksi. Yksi moka tuli nyt. Toinen. Onneksi nyt tulee tää kohta. Perkele! Vittu! Me varmaan täältä Pastorson pois. No itse asiassa me jättää sen. Me tuu kuseamaanhan vitusti, mutta ihan sama.
ei oo niin vaikea kohta. Mut tää kohta sitten. Ei saatana. No 116 000, se onhan kelpo tulos. Se onhan kelpo tulos. Mutta siinä oli nyt kaikki tällä kertaa ja ensi kerralla sitten ostaa tuo Monster Grat Music Pack Vol 1. Siinä on 10 biisiä. Ostetaan se ja... Ei siinä. Kaikkea hyvää ja nähdään sitten taas ensi videossa.